Oletko kiinnostunut kallioperäkartoista ja niihin liittyvistä asioista? Kallioperä mittakaavassa 1:1,000,000. Kallioperä 1:1,000,000 on yhtenäinen koko Suomen kattava aineisto, joka on tehty kallioperän 1/200,000 mittakaavasta paikkatietoaineistolta versiota 2.0 yleistämällä. Lisäksi on hyödynnetty valmistella olevia projektikarttoja. Aineisto koostuu kivilajit ja yksikköjaon sisältävästä polygonitasosta sekä viivatasoista, joissa esittää juonia ja siirroksia sekä geofysikaalisia ja rakenteellisia piirteitä muotoviivoina. Polygonitaso sisältää ominaisuustietona kivilajit, kivilajin luokitukset. Suomen kallioperän yksikkötietojärjestelmän Finstratin mukaiset litostratigraafiset tai litodeemiset yksiköt muodostuma- tai litodeemitasolta ylöspäin sekä geologiset aikakausitiedot. Siihen on lisätty isompina yksikköinä tektoniset provinssit, kivilajiassosiaatiot osoittamaan kallioperän tektonisen kehityksen kannalta merkittäviä yksiköitä. Myös tulkinnat orogeniavaiheesta sekä kansainvälisten luokittelujen CGI-mukaiset ja oman luokittelun mukaiset tektonisen syntyympäristöön liittyvät tulkinnat on lisätty. Viivatasoilla on omat hierarkiset luokituksensa. Rakenneviivataso on tulkittu uudelleen ja se on tarkempi kuin 1/1,000,000. Aineisto on mittakaavassa 1,000,000, mikä tarkoittaa sitä, että valtaosa kallioperä 1/200,000 mittakaavasta paikkatietoaineistoa on yleistetty vastaamaan 1/1,000,000 mittakaavasta tuotetta. Käyttötarkoitus. Aineisto soveltuu käytettäväksi kallioperätiedon tarkastelussa, opetuskäytössä, kallioperän mineraalisten raaka-ainevarojen kartoituksessa ja tieteellisessä sekä soveltavassa tutkimuksessa. Tulkinnassa on painotettu tektonista kehitystä. Paikkatietoaineiston käyttömittakaava on 1/1,000,000. Mennäänpä sitten maankamaraan. Avataan hyperlinkki. Mennään palveluun. Valitaan karttatasot. Sieltä otetaan kallioperä ja kallioperä 1/1,000,000. Ja otetaan näkyviin esimerkiksi tektoniset provinssit. Tässä nähdään sitten väreillä nämä eri provinssit. Sitten valitaan meteoriitti-iskemät. Ne on tämmöisellä symboleilla merkitty. Täällä näkyy niitä. Sitten kimberliitit. Ne näkyy myös symboleilla. Otetaanpas nämä pois sitten ja mennään eteenpäin. Juoniparvet näkyy siellä. Sitten siirrosrakenteet. Geologiset muotoviivat. Ja kivilajiseurueet. Tässä kuviota napsauttamalla saadaan myöskin selitys esille. Katsotaanpas vielä tuota tiivistelmää. Täällä on sitten vielä laajemmin kerrottu tuossa, mitä alussa kerroin. Ja myöskin käyttötarkoituksesta, käyttökelpoisuudesta ja niin edelleen ja niin edelleen.